Yrityshulluus ja kilpailuhenkisyys ovat ominaisuuksia, jotka löytyvät erittäin usein juuri suomalaisesta miehestä. Tuorein esimerkki tulee salolaisesta järvimaisemasta, jossa innokas skootterimies yrittää saada uuden kulkupelin Kauhomalla 30 kilometriä traktorin sisärenkaassa istuen. Saunareissulla alkanut vitsailu Olli Suomisen ja piilossa pysyttelevän kaverin välillä muuttui pikatahdilla kisaksi, kun miehet pääsivät palkinnosta yksimielisyyteen. Suomisen on määrä uida traktorin sisärenkaassa Salon eteläosassa sijaitsevan Kookkaan saaren ympäri ilman taukoa. No se tuli siinä saman tien, kun hän lupasi se uuden skootteri, että sekunti. Siinä se päätös tuli. Onko tullut treenattua? No, ei kyllä ole tullut treenattua. Että ihan pystymettästä lähdetään kyllä tähän reissuun. On mulla skootteri, mutta se on niin vanha, että mä haluan nyt sit uuden. Suominen on selvästikin erittäin kilpailuhenkinen ja myös yllytyshullu. Juuri muulla ei voi selittää sitä, että aikuinen mies lähtee Kauhomaan vajaan 30 kilometrin matkaa 30 asteen helteessä. No onhan tää vähän hankalaa kääntyä tässä renkaalla ja katsoa minne päin ollaan menossa. Se on hyvä, että kaverit aina sanoo, että mihin päin mennään. Kyllä mä jossain välissä käännyn tähän mahalleni ja rupean vähän potkimaankin. Tasaisella vauhdilla Suominen on takaisin Förbyn venerannassa huomenna iltapäivällä. En kyllä oikein usko tuolla vauhdilla. No ei tuolla vauhdilla. Tässä suomalaiset naiset seuraavat nyt suomalaisten miesten edesottamuksia. Kerrotaan tuon tulos vaikka sitten joskus myöhemmin.